No niin, Mikko Koivu, tervetuloa U20 Leijonien valmennusryhmään mukaan. Ja tänään olisi sitten heti ensimmäinen matsi Ruotsia vastaan. Niin minkälaisilla ajatuksilla mies hyppäsi mukaan? No, positiiviset ajatukset ja näen sen itselle hienona mahdollisuutena päästä oppimaan vähän tätä puolta. Ja totta kai nyt iltapäivän peli tulee pojille nopeasti, mutta yritetään valmistautua niin hyvin kuin pystytään. Ja totta kai se on myöskin itselle sitten hieno se taas päästä edustamaan Suomea. Mites onko teillä, tai varmasti on, niin minkälainen rooli sulla tuossa valmennukseen on laskettu? No vähän erikoistilanteita ja esittelemme yksilöiden kanssa pyrin auttamaan sitten. Ja totta kai sitten kokonaisuuteen, mitä vaan pystyn tuomaan itse, niin eikö se tässä ehkä kun päästään vähän eteenpäin, saadaan pelejä alle ja päiviä alle, niin mä uskon, että se rooli itse sitten rupeaa pikkuhiljaa tulemaan. No niin, kiitos paljon ja tervetuloa mukaan. Kiitos.